Joo. Mistä sitä aloittais? Eli moikka kaikille, jos kukaan tätä videoa katsoo. Mulla oli niin keväällä, mä en silleen julkaise mitään pitkiä videoita kesälomalla, että mä pääsen itekin lepää ja silleen tekee kaikkea kivaa. Että jotain satunnaisia videoita saatan laittaa. Mut sit se vähän venyi. Joo. Ja nyt mulla on uutisia tämän mun kanavan suhteen. Että mä haluun, että tää on pääosin kepparikanava. Satunnaisissa leisvideoita saattaa tulla joskus, jos mulla on vaan fiilistä tehdä niitä. Sitten ne profiilikuvat, mitä mun piti piirtää. Arvatkaa, onko piirtänyt? Ei, en ole. Nyt te saatte kertoa johonkin mun videon kommenttiin, että haluatteko, että mä teen niitä, koska mulla menee niihin aikaa. Vai haluatteko, että mä jatkan sit ihan jotain muuta edistämään tätä kanavaa. On tapahtunut aika paljon kaikkea. Mä oon saanut jonkin verran uusia sleissejä. Mä oon saanut uusia keppareita. On edistänyt kaikenlaista. Olen vaihtanut luokkaa. Mut ei täällä silleen, että pärjään. Mut mä en tiedä oikeasti paljon, mitä mä tässä puhuisin, mutta sen, että mä tuun takas. Mä haluan pitää tän silleen lyhyenä, että mä pääsen nopeasti vaan julkaisemaan. Eli kiitos, jos katsot tän.